tiesuulla, mikä tässä tiellä on. Noniin. Joo, itsekin juosta. Onko pakat? No niin, äijät nyt alkaa. On valmiin myllyt. Fast as fuck. GLHF. Joo. No niin, 3, 2, 1. Aha. Tää meni vähän muutakin. Pommia. Eikö me tästä se Juu, siihen vaan. Onks meillä Sarinovekin mettässä siinä ketään ei? Kami. Tavallaan. No mä oon varmaan tuo puskalinja. Eiks sä Kami oo kuitenkin Heinäladun puolella? On siellä. Mettässä. Niin, no siellä just. Juu, ja mä vähän tästä alaspäin tää alarinnetta just ja kattelin karhuhuuta. 3, 2, 1. Pistä heti tohon toinen semmonen, missä on 2 niitä Claymoreja. Ai niin, se landmine Ei landmine, niin. Mä oon valmiina ampumaan sen karhun, kun se tulee tänne kohta varmasti. Mä vois tälläkin eka ampua, kun lenni asentaa. Niin vois. 3, 2, 1. Nyt ampumaan. Meitä on ihan vitun monta tässäkin, Iippokin on ihan monta. Joo, sinne vaan uut. Tässä välissä korjaan tyki. Vittu naura, jos otti exitin se äijä justi. Nyt heti lähtee vasealta. Niin, tai sitä näki vittu ja otti kamat kantaa ja painoi exitti. 3, 2, 1. Mennään tohon sisälle vaan. Auhuttaa ase niin paljon, ettei näe mitä tapahtuu. Alamettaa. En olekaan mie. Sitten tuletetaan. Sitten reuna auttaa. Kalista päin, missä te olitte äsken. Alunperin. Paskaksi. Mä menen korjaan aseen. Kaikillahan on armbändit. En näe sitä enää. Sillä on armbändi juu. Laitetaanko me tänne vielä semmonen landmine vittu paska tän jälkeen? Joo. Juoksiko se niinku vaikka tänne juu. päin vai Niin, menikö sulla on se semmonen pois? vielä juu. Poispäin tää alarinnetta Pistä tonne. siihen juu heti sen jälkeen, kun oot räjättänyt sen, niin sitten Joo, sisään. joo. Kerkeette lipahtaa. 3, 2, 1. Kolme, 2, 1. Oliko se kirja joku neekeri? Siis oli sillä joku valkoiset kamppeet päällä ja joku reppu selässä. Sarnaväki suunnassa. Sen päällä. Toi ruskea iso Lisää pommia. valkoinen puku päällä. Toi on jo 6 oli.
Onko? Ruskeasta isoa hallia. Ei oo. Jos Tää on valkoinen. vika. Ei okka. Tää on vika. Joo, niin onkin. My bad. Lähellä tietä. Joo, ehkä saattaa jopa ylittää tie. Mä kierrän sinne Kolme, ruskeelle olemaan, että kaksi, mä saan kulmaa. yksi. Aha, sori. Onks vielä pommeja? Ei. Ei. Okei. Antaa kaikki Tää on viime, tää mitä jo täällä nyt ovi. Ja vaan kadotin siinä näköyhteydessä. Mä näen sen. Oli mä näen ehkä sen. kellertävä reppu tai joku. Oranssi armbändi menee tuossa kuusessa, on toi oma varmasti. Mä makaan kuuseen alla. Sitten me ammun nää minun aikin, kun Vähän niitä me ammaa. saa tuolla. Älä ainakaan tästä. On siellä ainakin M24. Ui. Jämmäs. Tota on kovaa vittu tykittää tää aika. Ja sisällä ollaan, boom. Ostaa klippi sitten.